Tämä on niin uutta, että nämä oli se suurin piirtein uunituoreesti SPS:stä osa nykästyä, että jos pidättäydytte loppuslaidiin niin kuin niiden osin, mä en ehkä ihan niin innostunut siitä, kun nämä on vielä niin keskeräisiä nämä on todellakin viitatkaa kohtuudella. Viitatkaa kohtuudella sellaisia, missä on odds ratio lukuja, sanotaanko näin. Semmoinen kainotoive. Joo, todellakin huomenta omasta puolestani. Tulin tuolta Rovaniemeltä tänä aamuna otsikkoni on nuorten päihdekäytön ennuste Pohjois-Suomen 1986 syntymäkohortista. Mä toimin tuolla Oulun yliopistossa kliinisen neurotieteen tutkimusyksikössä työelämäprofessorina. Käytännössä koulutan tuolla Lapin sairaanhoitopiirissä psykiatria erikoistuvia lääkäreitä ja vastaan sitten lääkiksen puolella päihdelääketieteen opetuksesta siinä pienessä resurssissa, kun Oulun yliopisto on sitä sinne antanut ripottaa. Joo, ja mä tiedän, jos nostaa kättä ylös, kuinka monelle on tuttu nämä Pohjois-Suomen kohortit? Jonkun verran, mutta okei, suurimmalle osalle itse asiassa ei ole, niin sen takia onkin ihan hyvä, että mä pikkusen kerron näistä kohorttiasioista. Eli tässä vanhassa kuvassa rouva tai neiti itse asiassa keskellä tässä, joka pitelee ei tuosta tarinainen, vaan joka pitelee vauvaa, niin on Paula Rantakallio, muutama vuosi sitten kuollut pediatria, epidemiologi, joka sitten teki ison työn 60-luvun puolella ja pisti pystyyn tämän Pohjois-Suomen 1966 kohortin. Eli Paula Rantakallio on se, joka on koonnut todella valtavan synnytysaikaan, raskauteen ja synnytysaikaan, perinataaliaikaan ja sitten siitä lähtevään seurantaan liittyvän kohortin. Että siinä on ollut alun perin mukana kaikki Oulun ja Lapin läänin syntyneet lapset. Se lähtökato on ollut tosi pieni. Hän on siinä toiminut sitten tämmöisenä projektinlaittajana. Sitten vastaavanlainen tämmöinen kohortti on kerätty 86. Siinä on yhtenä toimijana ollut Anna-Liisa Hartikainen, hänen kuvansa nyt ei ole tässä, ja tämä Pohjois-Suomen kohorttien tutkimusorganisaatio, niin se on todella iso juttu Oulun yliopistossa lääkiksen puolella, ja sen johtajana on Marjo-Riitta Järveli, jolla positio on tuolla King's Collegeissa, King's Collegeissa Lontoossa, ja Minna Männikö, jonka nimi nämä tuosta on nyt jäänyt puuttumaan, on tuossa keskellä, hän on se nykyinen johtaja, että Marjo-Riitta ja Minna sitä pyörittää, ja Sirkka Keinänen Kiukaaniemi yleislääketieteen puolelta just eläköitynyt tai eläköitymässä, niin on jäänyt pois, ja Minna on siinä nyt sitten hänen tilallaan. Eli nämä Pohjois-Suomen kohortit on todella iso epidemiologin hanke, jossa tehdään niin kuin laajalti yli lääketieteen kaiken näköistä tutkimusta. Ja lämpimästi suosittelen tutustumaan noihin Pohjois-Suomen kohortin sivuihin. Se löytyy ihan tällä Northern Finland Cohorts-nimellä, kun laittaa Googleen. Eli kysymys on todella isosta hankkeesta. Mun data, mitä mä esittelen tässä, ei ole tästä 66 kohosta, mutta tässä saatte vähän käsitystä, että miten tämä on mennyt. Eli siellä on ruvettu neuvoloissa seuraamaan näitä lapsia jo silloin 65. Tämä on oikeasti huikea asia 50 vuotta sitten. Raskausviikolta 24-28, sitten synnytyksestä ja siinä perinataaliajalla ja sitten 14-vuotiaana on tämä koko poppo tavoitettu kyselytutkimuksiin. Siinä on edelleenkin N ollut 11 000. Ja sitten on tehty tämmöiset laajat kliiniset tutkimukset, kyselylomaketutkimukset, sekä 31-vuotiaana että 46-vuotiaana tämä data on valmistunut. Tähän kaikki on linkattu sitten aivan huikea määrä erilaista rekisteridataa ja nyt myöskin erilaisia fysiologisia mittaustuloksia ja verinäytteitä ja näin päin pois, että tämä on oikeasti niin kuin todella, todella mittava. Ja tässä on hirveän hyvin porukka pysynyt mukana, että tuossa 46-vuotiskyselyssä niin edelleenkin 77% porukasta on mukana. Eli tämä on, voisi sanoa, että maailmanlaajuisesti todella, todella merkittävä. Että meillä on tässä 66-kohossa on tällainen alkoholitutkimustiimi. Me ollaan siinä tutkittu alkoholin käytön muutoksia tuossa ikävuosien 31-46 välissä. Et mä en nyt niitä tässä kohtaa esittele, mutta sieltä ollaan puhailemassa semmoisen datan kanssa. Siinä on pari väitöskirjatutkijaa nyt olemassa. Mutta sitten tämä 86-kohortti, joka on tehty siis 20 vuotta myöhemmin samalla idealla. Ja siinä on seurattu siis Pohjois-Suomessa syntyneitä lapsia. Niitä on kaiken kaikkiaan semmoinen 9400 ollut siinä. Sen jälkeen siinä oli muutamia sellaisia, jotka kieltäytyi.
ja sitten oli tuota, kuolleita lapsia, mutta se tutkimusmyönteisyys on ollut todella korkeita. Mä en tiedä, kuinkahan se, jos nyt rupeaisi keräämään tämmöistä kattavaa kohorttia samalta alueelta, niin voi olla, että sen kerääminen olisi toisenlaista. No siinä on tosissaan tehty kyselylomaketutkimusta äideille ensimmäisen ja kolmannen trimesterin aikana ja sitten kerätty myöskin kätilön arviointeja synnytyksellä perinataaliajalta ja kerätty noita äitiyskorttitietoja siihen. Sitten 7-8 vuoden iässä nämä perheet on tavoitettu kyselylomaketiedoin ja siellä on monennäköisiä tietoja psyykkisestä voinnista muun muassa. On kerätty tietoja vanhemmilta lapsilta ja opettajalta, ja se mikä on hirveän tärkeää, niin vanhempien päihdekäyttöä on näissä kaikissa tutkimuspisteissä myöskin kysytty sekä äidin että isän, että se on sillain hyvä aineisto. Ja sitten 15-16-vuotiaana nämä nuoret on itse osallistunut kyselylomaketutkimukseen, se oli kaksivaiheinen, ja sen jälkeen tuli tämmöinen ikään kuin kenttätutkimus, jossa he on osallistunut sitten kliiniseenkin tutkimukseen. Siinä kohtaa on kerätty sitten tarkentavia tietoja kyselylomakkeilla. Ja nyt 31-32 vuoden kohdassa, niin tässä on alkamaisillaan sitten tämmöinen kyselytutkimus. Siinä ei ole tarkoitus tehdä tämmöistä kliinistä tutkimusta niin kuin se 66 kohon kanssa, mutta kattavasti kuitenkin näiltä keskeisiltä alueilta, ja siinä on päihdekysymyksiä kanssa jonkun verran mukana. Ja sitten ihan samalla lailla kuin tuossa 66 kohossa, niin siinä on todella kattava rekisteritiedon keruu, on HILMOT ja väestörekisteritiedot, tilastokeskuksesta tietoja, Kelan tietoja, erilaisia syöpärekisteritietoja, infektiotiedot, joka ainoa varmaan rekisteri, mitä on, niin on tähän koetettu kerätä. Tästä nyt sitten näistä datoista, mitä minulla on nyt käytössä, minulla on siinä hankkeena tämmöinen nuorten päihdekäytön ennuste tässä 86 kohortissa, ja siellä on kysytty näiden vanhempien päihdekäyttöä, sitten on tosissaan näitä psyykkisiä vointeja, on terveys tutkimusta ja sitten 15-16 vuoden iässä sen lisäksi, että on kysytty tupakkaa, nuuskaa, alkoholin käyttöä ja alkoholin käytöstä on useita erilaisia kysymyksiä. Siellä on alkoholin käytön useus, humalakäytön useus. Siellä on kysymys tämmöisestä, että kuinka monta alkoholiannosta tarvit tullaksesi humalaa, eli tämmöinen itse ilmoitettu toleranssi. Mä olen alkanut nyt tätä penkoon, tätä kovan viinapään ennustetta. Ja sitten on kysymys kannabiksen elinaikaisesta käytöstä ja sitten yksittäin erilaisia LSD:tä, opioideja, amfetamiinia. Näiden määrät jää todella pieniksi, että niitä ei hirveän paljon ole. Ja sitten on kysymys myöskin imppaamisesta. Ja sitten on tätä psykiatrista dataa. Siellä on YSR, eli tämmöinen Aschenbachin oirekysely. Sitten on psykoosin ennakko-oireita kartoitettu, ADHD-oireistoa. Siellä on myöskin tämmöinen pieni ADHD-subkohortti. Siellä on kysymyksiä vanhemmuudesta, vanhempien päihdekäytöstä ja sitten on tehty vielä tämä terveystutkimus ja myöskin verinäytteet on siellä saatavilla. Tähän mulla ei ole nyt tällä hetkellä tutkimuslupaa, mutta se on mahdollista sitten erillisin tutkimushakemuksiin näitä linkata. Se, mikä näissä kohorteissa ja tässä kohtaa voi mainostaakin sitä, että tämähän periaatteessa toimii open data -periaatteella, että kun on hyvä tutkimussuunnitelma ja hyvä tutkimusryhmä ja se yleensä käytännössä tarkoittaa sitä, että pitää olla joku ikään kuin kontaktihenkilö siellä Oulun organisaatiossa, ne asiat helpottuu, että siellä on nettisivulla on paljon tietoa tästä kohortista ja tämä on hirveän arvokas aineisto. Tosissaan sitten nämä erilaiset rekisterit. Tässä on vähän sitä, että miten nämä 15-16-vuotiaat on käyttänyt, nämä on näitä prevalenssilukuja pojilla ensin ja sitten tytöillä sitten, eli tämmöinen säännöllisen tupakoinnin arvio suurin piirtein viidennes sekä tytöistä että pojista on tuohon ikään mennessä tupakoinut säännöllisesti. Tämmöinen toistuva humalajuominen, että olisi ollut yli 10 kertaa edeltävän vuoden aikana humalassa, niin saman verran suurin piirtein pikkusen vähemmän, viidennes, kuudennes. Kannabiksen käyttö, se on 5-6 prosentin luokkaa tässä tytöillä, pikkusen enemmän kuin pojilla. Ja sitten tämmöinen, kun puulataan kaikki muut päihteet yhteen, niin tytöillä ihan selvästi tulee tämmöistä sekapäihdekäyttöä, se liittyy tuommoisella lääkkeiden ja alkoholin yhteiskäytöllä, mutta sitten kun me katsotaan sieltä esimerkiksi toi liimojen haistelu, niin se on suurin piirtein semmoista 3-4 prosentin luokkaa, ja sitten kun kysytään erikseen esimerkiksi amfetamiinia, niin se menee johonkin alle 1 prosentin paikkeille, eli tässä on nyt vähän variaatiota enemmän, mä en näitä ruvennut tähän tarkemmin sitten
kokoava. Mutta nämä on siis tehty silloin 2000-luvun alkutaitteessa, 2001 on ollut tämä kyselytutkimus siinä kohtaa. Ja me ollaan, Jouko Miettunen on hyvinkin aktiivinen, hän on psykiatrisen epidemiologian professori tuolla Oulun yliopiston täällä elämänkaaritutkimuksen yksikössä. Ja meillä on Joukon kanssa yhteisohjaus, Antti Mustonen, just valmistunut lääkäri, niin tekee väitöskirjaansa otsikolla Adolescent Substance Use and Risk of Psychosis in Northern Finland Birth Cohort. Ja Antti on tehnyt tosi hyvällä napakalla otteella sitä, ja 3 osatyötä siinä on, ja hän on ollut mahdollisuus sitten Joukon kontaktien kautta olla myöskin tuolla Brisbaneissa tekemässä yhteistyössä sitten Sempään tutkijoiden kanssa tätä tutkimusta. Tässä on esimerkki, että miten tuossa Antin töissä on edetty, eli siihen on kasattu kaikki ne, jotka on osallistunut tuohon 16-vuotisseurantaan, vastanneet kysymyksiin, ja siellä on olemassa ne päihdekäyttökysymykset, ja yksi tärkeä asia on se, että siellä olisi ollut mukana myöskin nämä, jotka vastaa PROD-kysymyksiä. Eli silloin kun tutkitaan psykoosin ja päihdekäytön välisiä yhteyksiä, niin on hirveän tärkeää tietää, että onko siinä lähtövaiheessa ollut jo jonkunnäköistä psykoottista oireilua. Ja totta kai kun on 15-16-vuotiaita, niin hirveän harvalla siellä on mitään niin kuin varsinaista psykoosisairautta vielä tai jotakin psykoosidiagnoosia, joka löytyy rekistereistä. Mutta tämä PROD-seura on tällainen Suomessa kehitetty psykoosin ennakko-oireita kartoittava kyselytutkimus. Ja se on tässä datassa ollut mukana. Eli meillä on siellä tieto näistä päihdeasioista, meillä on tieto näistä PROD-oireista, ja sitten on linkattu nämä rekisteritiedot joistain, kaikista näistä ei-orgaanisista psykooseista. Tuossa on nuo ICD-10 koodit, eli F20 tarkoittaa skitsofreniaa, ja sitten F32.3 on psykoottinen depressio. Tässä on nyt myöskin mielialahäiriöihin liittyvät psykoosit mukana, että ei puhtaasti tämmöiset niin kuin skitsofreniformiset psykoosit. Mutta joka tapauksessa joku psykoosidiagnoosi tältä sakilta löytyy noin 2% tässä porukassa. Että se psykoosien esiintyvyys on itse asiassa kohtalaisen korkea tässä aineistossa silloin, kun ne tarkkaan sieltä rekistereistä katsotaan. Ja tässä on sillain tehty, että ne rekisteritiedot, niin ne on kerätty ei pelkästään itse asiassa Hilmosta, vaan siinä on tarkistettu myöskin Kelan lääketietorekistereistä diagnoosit, ja oliko siinä vielä, Kelan noista etusuustiedoista on katsottu myös rekisterit. Et jos on nyt sattunut niin, että joku ei ole ollutkaan julkissektorin Hilmon piirillä, vaan on vaikka privaatissa ollut hoidossa, ja siellä on ollut sitten joku vaikka F29 tarkemmin määrittämätön psykoosidiagnoosi, niin sekin itse asiassa täältä sitten pitäisi periaatteessa löytyä. Joo, ja tämä on nyt ensimmäinen Antti-juttu, joka on just hyväksytty julkaistavaksi Prince Journal of Psychiatry-julkaisusarjassa. Tässä katsottiin nuorten kannabiksen käytön ja myöhemmän psykoosin yhteyttä. Tämä on semmoinen, josta on nyt viime aikoina pukannut vaikka mistä monennäköisiä erilaisia meta-analyyseja. Voisi sanoa, että se tieteellinen näyttö tällä hetkellä siitä, että lisääkö kannabiksen käyttö psykoosin sairastumisen riskiä, niin tämä näyttö voisi sanoa, että se on tällä hetkellä ihan kiistatonta. Että näitä tämmöisiä pitkittäistutkimuksia on tosi paljon, ja nämä meidän tulokset tätä edelleenkin vahvistaa. Eli tässä meidän aineistossa niin jokin psykoosidiagnoosi oli 4.8% kannabiksen käyttäjistä. Ja sitten kun sitä laskettiin näitä hazard-reittien lukuja, niin jos oli kannabiksen, siinä oli ihan selvä tämmöinen annosvastesuhde havaittavissa. Eli jos oli kannabista käyttänyt, niin tämä hazard-ratio oli 6.5. Ja sen jälkeen, kun monimuuttujamalleissa sitten otettiin huomioon nämä prodromalioireet, muut päihdekäytöt ja sitten myöskin vanhempien psykoosisairaus, sieltä kontrolloidaan myöskin tämä ikään kuin suvussa kulkeva taipumus, niin siitäkin huolimatta yhteys kannabiksen ja myöhemmän psykoosidiagnoosin välillä säilyy. Eli lisää vahvistusta siitä, että varsinkin säännöllisempi kannabiksen käyttö lisää tätä riskiä. Eli tämä on nyt British Journalissa hyväksytty ja odotellaan, että saadaan se varsinaisesti ulos. Tässä on sitten tässä samasta jutusta tämmöinen
hän teki ännät kauhean pieniä, mutta sillä lailla mun mielestä ihan kiinnostava näyttää, että kellä se psykoosin ilmaantuvuus tulee kaikkein nopeiten, niin totta kai se tulee niillä, jolloin kannabiksen käyttöön ja sitten niitä lähtötilanteen prodromaalioireita, että viesti tavallaan siitä vahvistuu, että jos sulla on prodromaalioireita ja käytät kannabista, niin psykoosin sairastumisen riski on merkittävä. Mutta sitten toisaalta täällä kyllä ihan selvästi käppyrä nousee, ja tämä on hirveän mielenkiintoinen, että mikä tämä tämmöinen psykoosisairauden kulku on silloin, kun ne päihteet tulee lisäämään. Itse olen suunnitellut tulevaisuudessa päin kovani tätä päihdepsykoosiasiaa enemmän, että tuossa sinisellä näkyy sitten ne, joilla on kannabisin käyttöä, mutta ei ole niitä prodromaalioireita, että näyttäisi ainakin tässä karkeassa kuvassa, että se pompahtaa sitten vähän myöhemmin, että se mekanismi todennäköisesti on erilainen, ja voi olla, että itse asiassa kysymyksessä on kokonaan erilainen sairauskin. Let's see. Mutta nämä on tosissaan tämän Antin väitöskirjatyön eka juttu. Sitten toinen, mistä on tullut myöskin hiljattain meta-analyysi Lancet Psychiatrissa, niin on tämä kysymys, että lisääkö tupakka, tämä on oikeasti aika, niinku semmoinen, tämä on niinku aika kuuma juttu nyt tämä, että lisääkö tupakointi itse asiassa psykoosin sairastumisen riskiä. Ja tästä on tosissaan niinku useita tutkimuksia pitkittäisaineistossa tehty ja meta-analyysitasosta näyttöä myöskin tästä asiasta. Ja me replikoitiin tässä meidän aineistossa tämä sama löydös, eli silloin kun tupakoi päivittäin yli 10 savuketta, niin löydettiin yhteys psykoosiin sairastumisen välillä senkin jälkeen, kun huomioitiin laajalti näitä muita päihteitä, alkoholia, kannabista ja muita huumeita, prodromaalioireita, vanhempien psykoosisairautta ja vanhempien päihdehäiriöitä, että assosiaatio pysyy niin senkin jälkeen, vaikka näitä taustatekijöitä huomioitiin. Se, että mitä tämä sitten käytännössä tarkoittaa ja mikä se mekanismi on, niin kyllähän niin kuin, tupakointia voidaan pitää jonkunnäköisenä neuroteratogeenina, eikä se ihan täysin haitaton ole, ja skitsofreniaan sairastumisen mekanismit, niin kyllä ne kutittelee sitä asetyylikoliinipuolta ja nikotiinireseptoripuolta myöskin. Eli tämä on niin kuin mielenkiintoista, että mikä tämä mekanismi on. Silloin kun on kysymys tämmöistä epidemiologisesta tutkimuksesta, niin kannattaa huomioida myöskin se, että tämä voi olla myöskin tämmöinen niin sanottu red flag-ilmiö. Eli tupakointiin, varsinkin niin kuin tässä nykymaailman polarisoituvassa nuorten tupakointitilassa, niin voi olla, että siihen tupakointiin, että se enemmänkin assosioituu monennäköisiin muihin asioihin, kuormittaviin tekijöihin, mitä me tiedetään, että jotka myöskin assosioituu tai lisää esimerkiksi psykoosin sairastumisen riskiä, köyhyys, stressi, kuormittuneisuus. Jopa kaupunkiasuminen, siitä oli Suvi Saaren Jaanakin kommentoinut mediassa ihan muutama päivä sitten. Eli tämmöinen näin, ja tämä on nyt korjauskierroksella, ja toivotaan, että saadaan sitä eteenpäin tuonne aktaan, mutta katsotaan, mikä tämän jutun kohtalo sitten loppujen lopuksi on. Ja sitten tämä on käynyt yhden kerran, me itse asiassa tarjottiin sitä muistaakseni American Journaliin, se sai tosi hyvät palautteet, mutta se ei kuitenkaan sinne sitten napannut. Veikkaan, että jos olisi ollut amerikkalainen aineisto, niin se olisi sujahtanut kuin Lauri Markkasen 3. koriin sinne. Mutta me nyt sitä jumpataan vielä, saatiin ihan hyviä kommentteja, jumpataan tätä juttua vielä eteenpäin. Mutta tässä niin kuin oikeasti kiinnostava asia, siis tämmöinen tämä imppauskysymys, että oletko joskus impannut ja sitten oli tämä elämän kaari frekvenssi, kuinka monta kertaa siihen 15-16 vuoden ikään oli imppausta ollut, niin meillä ei ollut siinä tietoa, että onko he impannut bensaa vai liimaa vai minkälaista butaania vai minkälaisia aineita oli impattu. Et se oli vain tämmöinen yleinen imppauskysymys. Mutta tässä kun katsotaan noita esiintymislukuja, niin tässä itse asiassa imppaajilla tuo luku on selvästi korkeampi kuin esimerkiksi kannabis- ja tupakkapuolella. Ja toki voi olla, että ne, jotka imppaa, niin siellä on sitten niin kuin muutakin päihdeongelmaa mukana, mutta tämä on ihan selvästi korkeampi. Ja tässäkin tämä yhteys, anteeksi, tuossa on nyt tuommoinen pieni typo, yhteys imppauksen ja psykoosin sairastumisen välillä säilyy senkin jälkeen, kun huomioitiin taas näitä erilaisia taustatekijöitä. Ja nämä on nämä monimuuttajamallit rakennettu sillä tavalla, että siihen on poimittu sellaiset, jotka on ollut yhteydessä sekä päihdekäyttöön, että sitten tähän psykoosihäiriöön näistä erilaisista taustatekijöistä, niin sen takia nämä sekoittavat tekijät on pikkusen erilaisia eri yhteyksissä, mutta senkin jälkeen, kun siinä oli vanhempien psykoosisairaus mukana, niin muistaakseni se yhteys siinäkin kohtaa kyllä säilyy. Eli imppaus, se on myös sellainen asia, joka pitäisi punaisella huutomerkillä merkata. Paljonko minulla on aikaa? Hyvä. Eli tässä on Antin tulokset. Näytän vielä tällaisen. Meillä on käsisvaiheessa, toivottavasti kohtapuoleen submitataan tämmöinen
juttu, jossa katsotaan toistuvan humalajuomisen ja sitten tämän kovan viinapään yhteyttä erilaisiin hilmosta saatuihin psykiatrisiin diagnooseihin. Ja meillä on siellä ollut kysymys tästä, että kuinka monta alkoholiannosta tarvitsee tullaksesi juomalaan. Me tehtiin tämmöinen cut-offi 15-16-vuotiaalla, niin se on aika korkea itse asiassa. Tytöille yli seitsemän, pojille yli 9. Tytöllä 7 tai enemmän, pojilla 9 tai enemmän annosta, ja tämä oli 10% siitä porukasta. Silloin kun sen tiputti tälle niin kuin aikuisten riskiraja-annokselle, niin 30% 15-16-vuotiaista silloin 2001 ilmoitti juovansa näin paljon, että ne voisi kyllä itse asiassa ajot tehdä silläkin, mutta että ajateltiin, että nostetaan sitä vähän korkeammalle. Osin sen takia, että otettiin tämä tämmöinen niin kuin reipas humalajuomisen taajuus, että jos olet ollut humalassa edeltävän 30 vuorokauden aikana 3 kertaa tai useammin, joka tarkoittaa käytännössä liki viikoittaista humalajuomista, että mikä niin kuin näiden ennusteet oikein on. Tässä on nämä pylväsdiagrammit, niin tässä näkyy aika hyvin, että sellaiset, joilla on kovempi viinapää, ne näkyy tuossa ruskean beigellä, niin siellä mitä tahansa psykiatrisia häiriöitä on selvästi enemmän kuin muissa porukoissa. Ja sitten erityisesti tuo mielialahäiriö ja sitten päihdehäiriöpuoli sieltä pikkusen niin kuin pomppaa ylös. Sitten jos on tästä humalajuomisen taajuudesta, niin tässä kohtaa ihan sama ilmiö. Sieltä löytyy nämä mikä tahansa psykiatrinen häiriö, mielialahäiriö tai sitten päihdehäiriö. Ja se, että tämmöinen humalajuomisen taajuus, niin sehän toisaalta, että mitä kovemmin treenaa, niin totta kai se alkoholitoleranssi kasvaa ja humalaan tarvitaan enemmän annoksia. Mutta nämä itse asiassa on synonyymit keskenään, että niistä, jotka juo toistuvasti 3 kertaa viikossa itse humalaan, niin niistä niin kuin tämmöisiä suurempia annoksia niin tarvii muistaakseni vain 1/3. Eli se, nämä ei ole niin kuin samaa porukkaa, vaan tässä on niin kuin eri ilmiöitä. Ja se onkin todennäköistä, että tämmöinen kova viinapää, niin tähän saattaa olla ikään kuin synnynnäinen ominaisuus. Ja sitten tämä toistuva humalajuominen, tämä on tämmöinen treenattu, hankittu ominaisuus. Mutta se, että miten nämä ilmiöt sitten näyttää, kun näitä kattelee, niin näyttäisi siltä, että alkoholitoleranssi, eli kova viinapää, niin se assosioituu sen jälkeen, kun huomioidaan taustatekijöissä esimerkiksi psyykkistä oireilua ja näin päin pois, niin se assosioituu pelkästään tuohon päihdehäiriöön, kun taas sitten tämä toistuva humalajuominen, niin se lisää niin kuin tämän masennus-mielialahäiriön riskiä sen päihdehäiriön lisäksi. Ja tämä kysymys just siitä, että jos nuori on tällainen, joka tarvii isoja annoksia tullakseen humalaan, niin että onko se jonkunnäköinen tämmöinen varhaisen päihdehäiriöindikaattori. Ja se, että tämä tämmöinen toistuva humalajuominen voi olla se, joka muokkaa sitten tätä kehitystä ja mahdollisesti aivojen toimintaa siihen suuntaan, että tämmöinen niin kuin masennukseen sairastumisen riski lisääntyy. Psykoosisairauksiin, ahdistuneisuushäiriöihin tässä kohtaa ei ollut yhteyksiä. Näytän vielä tämänkin, vaikka mä oon vähän myöhässä, koska tämä on oikeasti aika kiinnostava. Me katsottiin sitten myöskin kuolleisuutta suhteessa tähän päihdekäyttöön ja siellä oli 47 vuoteen 2016 loppuun mennessä kuollutta henkilöä, ja niistä 37 oli tapaturma tai sitten suisidikuolemia. Ja sitten kun katsottiin näitä tapaturma- ja itsemurhakuolleisuuden suhteetta alkoholin käyttöön, niin kyllä tämä niin kuin sekä kova viinapää että sitten toistuva humalajuominen, niin kyllähän ihan selvästi lisäsi kuolleisuuden riskiä. Ja tupakalla ei ihan yhtä selvää vaikutusta. Kannabiksella löytyy myöskin samanlaiset systeemit. Mutta se, mikä oli oikeasti aika kiinnostavaa niin tässä kohtaa sitten, kun katsottiin monimuuttajamallilla ja huomioitiin sukupuoli, perherakenne, äidin peruskoulutus, nuoren kaikki psykiatriset häiriöt ja sitten nämä alkoholi- ja huumeasiat, niin sekä tämä kova viinapää että huumeet oli yhteydessä tähän itsemurha- ja tapaturmakuolleisuuteen. Kun taas niin kun katsottiin sitä humalajuomisen frekvenssiä, niin se ei itse asiassa ollutkaan enää yhteydessä. Että tavallaan tämän niin kun kuolleisuusennusteen takia tämä kova viinapää voi ollakin tärkeämpi indikaattori. Ja kiitos ajastani. Hei, mä vielä mainostan tämmöistä näin kesäkuussa 13.–15. päivä Oulussa syntymäkohorttikonferenssi. Tosi pieni,
hyvälaatuinen. Pääpuheena muun muassa George Davis Smith, joka on loistava epidemiologi, lämpimästi suositeltu. Se nettisivu ja ilmoittautumista aukeaa ihan kohta silleen. Tänne kannattaa tulla, jos kiinnostaa nämä syntymäkohdat. Kiitos Solia. Meillä ei tämän aikataulun kanssa hirveän tiukkaa ole, koska meillä on yksi kommentaattori, Ismo Tuominen, joutunut jäämään pois. Ja tiedetään, että Ismo on kova puhumaan, joten hän vapauttaa sitten muille puhujille aikataulua. Meillä on tähänkin tilattu kommentti Klaari Helsinki-hankkeesta, Marinoora Alanne. Otetaan heti perään äskeiseen tapaan nämä kommentit. Ole hyvä. Kiitos. Marinoora Alanne, Klaari Helsingistä, ja tosiaan ollaan ihan vakituista toimintaa Helsingin kaupungilla, eikä mikään hanke enää tässä 10 vuoden jälkeen, kun ollaan tätä työtä tehty. Eli koordinoidaan Helsingin kaupungilla lasten ja nuorten ehkäisevää päihdetyötä. Tämä oli aivan huikea data, mikä tässä on taustalla, ihan hirveän mielenkiintoista. Innolla odotan, että nämä valmistuu, nämä tutkimukset, ja näihin pääsee tutustumaan oikein kunnolla. Noin ehkäisevän päihdetyön kannalta eilen olin yhdessä helsinkiläisessä koulussa opettajien kanssa keskustelemassa kannabiksen käytöstä ja sen tunnistamisesta ja puheeksi otosta, ja siellä kovasti käytiin keskustelua siitä, että voiko nuorten kanssa puhua tai onko se kannabiksen käyttöriski näille niin kuin sairastumisille, psykoosiin tai psykooseille. Ehkä se on sellainen asia, mitä nuorten kanssa ei, se ei niin kuin yläasteikäisten kanssa, kun puhutaan, niin ole sellainen asia, mikä heitä millään tavalla koskettaa, koska he on niin jotenkin kaikki voipaisia siinä omassa nuoruudessaan, ja ei heitä kosketa tällaiset asiat, että se täytyy lähteä toista kautta sen keskustelun, kun nuorten kanssa puhutaan. Mutta toki tämä meille työntekijöille on hirveän tärkeää taustatietoa, että minkä takia me näistä asioista puhutaan, ja ehdottomasti semmoista tietoa, mitä me mielellään viedään eteenpäin. Mutta tässä ihan lyhykäisyydessään mun kommentti. Tämä oli niin huikasevan tajuton tämä data, että mä oon vähän mykistynyt tämän edessä kyllä. Kiitoksia. Joo, totta, että tässä on kyllä monta tarttumakohtaa tuossa Solian esityksessä koko aineistosta puhumattakaan. Yleisö, olkaa hyvä, kommentteja ja kysymyksiä Solialle. Joko kovan viinapään merkityksestä taikka kannabiksen yhteydestä eri asioihin, miksei hyvin mielenkiintoinen myöskin tämä tupakkayhteys. No hei, mä oon Tarkkisen Teija, mä tuun myöskin tuosta Klaari Helsingistä. Mä kiinnostaa tuossa Käypähoidossa 2015 julkaistu sinun julkaisema, siinä vanhemmuuden tukemisesta puhuttiin, niin olisiko siihen jotain sellaista vinkkiä, mikä olisi tullut tämän 2 vuoden aikana, että jos puhutaan ihan sellaisesta niin kuin yleisestä, me tehdään ennaltaehkäisevää, nuorten ehkäisevää päihdetyötä, niin siihen, että mihin kannattaisi ja kannattaako ja missä tilanteissa kannattaa puhua näistä asioista. Sitten siellä yksi toinenkin oli kysymys, mä esitän sen, se oli se joku SFP. Niin miten, missä sitä on toteutettu? Se oli hyvin mielenkiintoinen. Ilmeisesti siitäkin oli aika hyviä tuloksia. Joo, tämä vanhemmuuden tukeminen, niin siitä on Cochrane-katsaustyyppistä systeemiä tehty. Ja nämä vanhemmuuden tukemisasiat on sellaisia, jotka käytännössä tehdään. Tämä liittyi siis nuorten päihdekäytön ennaltaehkäisyyn. Että kun muuten alkoholiongelmaisen käypähoidossa ei oikeastaan ole näitä preventiivisiä keinoja. Mini-interventio on riskikulutukseen ja alkoholiriippuvuuden ennaltaehkäisyyn, mutta sitten niin kuin nuorten kohdalta, niin mä halusin laittaa siihen niin kuin nämä tämmöiset aidosti ikään kuin primääripreventiotyyppiset systeemit, ja siinä nämä tämmöiset vanhemmuutta tukevat interventiot, niin ne on sellaisia, joita tehdään hyvissä ajoin ennen kuin nuori on päihteiden käyttöä kokeilu iässä.
Eli nämä tällaiset vanhemmuutta tukevat interventiot pitäisi kohdentaa ala-asteikään ja mielellään jo ennen kouluikään. Ja sillä, että jos me mietitään taas näitä tämmöisiä, mä en ole niihin vielä päässyt näissä, mutta tuollahan on niin kuin dataa esimerkiksi käytöshäiriöpolun tutkimiseen tai ADHD-käytöshäiriöpolun tutkimiseen. Ja näin, että se toi data on oikeasti niin kuin jopa ihan hengästyttävä, että jos joku kokee mielenkiintoa epidemiologisen tutkimukseen, niin saa laittaa sähköpostia ja muuta, että tekijöitä tarvitaan. Tämähän on niinku se juttu, että se tulee niinku hyvissä ajoin ennen kuin nämä päihdekokeilut tulee, ja siinä nämä itse asiassa semmoista niinku puhdasta pitkäaikaisnäyttöä esimerkiksi käytöshäiriöoireilun varhaispreventiosta tai käytöshäiriöoireilun varhaisesta puuttumisesta, niitä ei vielä hirveästi ole, mutta mä itse näin niin kuin käytännön läheisesti ajattelevana, niin ajattelisin, että se, että mihin tarvitsisi puuttua, niin ne on ne varhaiset käytöshäiriöoireita. Näitähän esimerkiksi Turun yliopistossa Andrei Surandarin porukka on tehnyt tätä voimaperheet-systeemiä, joka on hyvin tämmöinen kevyehkö interventio, jossa on tämmöiset puhelincoachit, jotka, ja tämä tulee muistaakseni, oliko se niin kuin 5 vuoden iässä, 5-vuotisneuvolassa, jossa sitten screenataan tämmöisiä, jotka ehkä tarvitsisivat, nimenomaan vähän semmoisella niin kuin varhaisella otteella. Ja sitten tämä toinen niin kuin, mitä kysyit, niin oli tämä SFP, eli Strengthening the Families Program, niin se on sellainen, muistaakseni, olikohan se jenkki-interventio, mutta missä päin se on, niin se on sellainen, missä koulujen kautta tehdään tämmöinen universaali, hyvin itse asiassa se on aika massiivinen, että siinä tavoitetaan koulujen kautta, siellä on erikseen nämä SFP-coachit, jotka ottaa yhteyttä ja vetää kouluissa sitten vanhemmille, vanhempien omat ryhmät, lapsille omat ryhmät ja sitten niin kuin semmoiset vanhempien lasten ryhmät, joissa tarkoitus on, että siinä fasilitoidaan se vanhempien ja lasten välistä vuorovaikutusta. Se, että ollaan tavallaan, tehdään yhdessä asioita. Siinä on tämmöinen family coaching-meininki, mutta myöskin niin, että siinä vanhemmat saa tukea siihen vanhemmuuteen kesken. Ja idea on se, että tehdään asioita yhdessä. Ja tämä on sellainen, joka tehdään siinä 90 vuoden iässä ja sitten uusitaan sitten, vai oliko se 11-12-vuotiaana, että tulee semmoinen boosterisessio sitten yläasteen iässä. Että tämmöisiä niin kuin menetelmiä on kyllä. Ja vielä. Siksi kiinnostikin, että missä päin tätä on tehty. Tämä on mulle aika uusi. Tai en ole, onko se Helsingissä ollut jo missäkin, jossakin koulussa? Käypähoitosuosituksen ideahan on esitellä, niin kuin mitä tutkimusnäyttö sanoo toimivista interventioista, riippumatta siitä, että onko niitä niin kuin näillä lakeuksilla nähty, saati kuultu. Että sen takia niitä sinne esitellään, että joku sitten näistä vähän toivottavasti innostuisi ja rupeisi niitä toteuttaa. Että se on niin kuin se idea. Mutta nimenomaan tätä vanhemmuuden vahvistamista varmasti tämmöisenä primääripreventiivisenä, ehkä sekundääripreventioon keinonakin voidaan käyttää, mutta sitten kun on näitä nuoria, jotka jo käyttää, niin tavallaan siinä kohtaa heidän tunnistaminen. Mä ajattelen, että se, että mitä repertuaarissa kannattaisi erityisesti pitää, on se, että se humalajuomisen taajuus, mutta sen lisäksi todennäköisesti myöskin tämä kova viinapää, että kysyä niitä annoksia, mitä ne ihmiset juo, koska ne on yllättävän korkeita, kuinka paljon osa sietää. Ja näyttäisi siltä, että tällä kovalla viinapäällä on erityinen yhteys sitten tähän niin kuin päihdehäiriön kehittymiseen sitten muun rinnalla. Vielä yksi ehditään, mutta ole hyvä, Jaana, ota vaan kanssa puheenjohtajuus, joo, jos siltä tuntuu. Mun on pakko kommentoida, että toi oli tosi mielenkiintoinen tämä kova viinapää asia, että tapaturmaehkäisyssä ei varmaan hirveästi ole sitä ajateltukaan vielä. Ja niin kuin, että niin, mä tiedän. Joo, mä oon Eija Opak ja toiminut työturvallisuuskeskuksessa viestinnän asiantuntijana, asiantuntijatoimistotyön kouluttajana. Ja tehtävä on terveyshaittojen ehkäisy ja edistää sitä terveyttä siellä työyhteisössä ja työelämässä myöskin. Mua jäi vaivaamaan tämä nuoret ja kannabis- ja psykoosiyhteys. Et onko se tosiaan näin, että tällaisista asioista ei voi nuorille ennakoivasti kertoa? Mä ymmärrän, että psykoosi on aika kaukainen asia ehkä nuorille, mutta voi jo oirehtia kuitenkin nuoretkin. Sitten kun ne pääsee ylioppilaaksi, sitten kokeilee ja sitten niillä on karu arki edessä. Et mä näkisin, että olisi tärkeää kertoa myöskin sitten nuoruus huomioiden myös näistä vaaroista. Oletko Solja kommentoi?
Joo, siis valistus on aina tärkeää. Se on keskeinen osa päihdehaittojen ennaltaehkäisyä. Toisaalta niin kuin se haastehan on valistuksessa myöskin se, että tästäkin on jonkun verran, taisi olla muuten itse asiassa myöskin siinä alkoholiongelmaisen käypähoitosuosituksessa tätä asiaa, mutta nuorille annettu valistushan ei vähennä heidän päihdekäyttöään. Tämä on niin kuin iso haaste, että se saattaa jonkun verran lisätä heidän tietouttaan näistä haitoista, mikä sinällä on hyvä asia, mutta tavallaan laittamalla kaikki paukut valistukseen ja siihen, että mitä haittoja siitä tulee, niin me ei todennäköisesti saada, me ei nähdä niin kuin sitä päihdekäytön vähentämistä. Liittyy just tähän asiaan, että tavallaan niin kuin riskin arviointi on hyvin erilaista ja sitten ne, jotka tavalla tai toisella on jo siinä kohtaa käyttömaailmassa, niin niitä koettuja haittoja ei ole ollut niin paljon. Se käyttö on vaan kerta kaikkiaan monella lailla niin paljon kiinnostavaa, jännempää, yms. Että tavallaan tämän, ja tämä on niin kuin mun mielestä niin kuin nuorisolääketieteessä ja nuorten kanssa toimijassa aina yhtä iso haaste. Mutta siinä kohtaa mä ajattelen, että totta kai siitä pitää kertoa, ja näin mun mielestä tehdäänkin ihan kauttaaltaan. Mutta se psykoosin käsite on varmasti semmoinen hankala, jota ei välttämättä miele. Et siinä mä ajattelin, että voisi olla jonkunnäköinen tämmöinen kokemusasiantuntijoiden käyttö, voisi tuoda ehkä asiaa lähemmäksi. Meillä on, mä ajattelen, että kyllä meillä niin kuin esimerkiksi Rovaniemellä Lapissa näkyy tämä tämmöinen nuorten kannabista käyttävien psykoosin takia hoitoon tulevien määrä, niin se on merkittävästi lisääntynyt. Maailmanlaajuisesti, kun on arvioitu ensipsykoosin sairastuneiden osuutta, kuinka moni niistä käyttää kannabista, niin se pyörii suurin piirtein 30% paikkeilla. Ja mä väittäisin, että meilläkin Lapissa se on se 1/3, en ole ehtinyt katsoa sitä niin kuin ihan tarkalleen, mutta tämäkin olisi hyvä varmaan selvittää, että mitä se on. Nämä on ihan selvästi pompahtanut nyt tässä 2010-luvulla. Äsken sanoin, että meillä on väliä aikataulun kanssa, nyt vedän pikkusen takaisin, mutta myönnän kuitenkin kaksi napakkaa kommenttia tai kysymystä sinne takaisin. Nyt tulikin haaste. Mutta tosi paljon mielenkiintoista näkökulmaa ja jotenkin mä oikeastaan haluaisin kysyä kahta asiaa selkeästi. Eli toinen, kun siellä on tutkittu kuitenkin näiden nuorten vanhempia ja sitä on todettu, että tämä päihderiippuvuus monesti siirtyy sukupolvelta toiselle. Näkyykö tässä datassa sen tyyppistä liikehdintää? Ja sitten toinen, mua kiinnostaa nämä psykoosit siinä mielessä kanssa, että se yhteys, mutta sitten, että mitä sen psykoosin jälkeen on sitten mahdollisesti seurannut. Ja sitten ehkä tuohon Marinoran juttuun miettien, niin siinä mielessä allekirjoitan sen, että olin kanssa keskustelemassa nuorten kanssa ja minusta oli pöyristyttävä kommentti yhdeltä nuorelta, että minä en usko psykoosiin. Niin siinä vaiheessa mun hoitajan etiikan jostain kumpus, että minäpä vien sinut Auroraan käymään. Tai jotenkin semmoinen tunne, että se oli minusta aika pöyristyttävä ajatus, että joku ei uskoisi psykoosiin. Mutta ehkä se ei ole uskon asia, mutta nuoruuden tunteissa, niin sen ehkä ymmärtää myös. Mutta ehkä nämä kaksi kysymystä tässä vaiheessa. Mä kerkesin jo unohtaa ne. Mutta eli se periytyvyys ja sitten toinen se, mitä psykoosin jälkeen tapahtuu. Joo. Tuliko sitä? Joo, tässä on kysytty siis niin kuin vanhempien itse ilmoitettua päihdekäyttöä, tupakointia ja sitten niin alkoholin käyttöä. Siinä ihan yhtä tarkkoja kysymyksiä olen näistä. Näissäkin kaikissa näissä ennustestadeissa, niin siinä on taustatekijöinä sekä isän että äidin alkoholin käyttö ilmoitettuna silloin 15-16 vuotta, mutta niihin monimuuttajamalleihin ne ei tullut mukaan, koska ne ei ollut yhteydessä molempiin tavallaan tämän tämmöisen niin kuin sekoittavan tekijän mukaan. Mutta sitä varmaan kannattaisi tämmöisiä interaktiokuvioita katsoa. Meillä on äidin raskauden aikaisen tupakoinnin yhteydestä jälkeläisen tupakointiin tullut addictionissa juttu vähän aika sitten, jossa tämä äidin raskauden aikainen tupakointi lisää sitten jälkeläisen tupakoinnin riskiä riippumatta muista tekijöistä. Näin. Ja tuo psykoosiasia, niin mitä siihen nyt tässä kohtaa vielä sanoisi? Niin, se on nuoren pää menee niin, että se kieltää asiat, jotka tuntuu ikäviltä ja ahdistavilta. Että sen tavallaan niin kuin konkretisoiminen niin voi olla aika vaikeeta, mutta me tarvittaisiin tätä kannabisosaamista kyllä itse asiassa todella paljon mittavammin
terveydenhuoltoon ja varsinkin psykiatrialle, että mä toivon, että ne, jotka niin kuin psykiatrisia järjestelmiä tai ylipäätään mielenterveyspäihdejärjestelmiä kehittää, että pyrittäisiin niin kuin mahdollisimman laajaan integraatioon tässä osaamisessa ja se, että niin kuin kannabiksen käyttöön puuttumiseen ja puheeksiottoon, niin sitä ei missään nimessä pitäisi ikään kuin ulkoistaa johonkin päihdetyön erityispalveluihin, vaan se pitäisi olla ihan sellainen, pitäisi tehdä sitä samalla lailla, kun me tehdään alkoholin tämmöistä mini-interventioasiaa. Että siihen nyt on juuri THL:nkin sivulla hyvät nämä haittoja vähentävät ohjeet laadittu, että mitkä voi olla niitä pointteja, mitä nostetaan. Saahan se ovi auki, se on itse asiassa kaikkein tärkein, että jos rupeat niinku paukuttaa semmoista niinku faktaa, jota toinen ei halua kuulla ja kiistää psykoosi, niin ei kannata mennä siitä ovesta. Haetaan sitten se ovi, joka aukeaa ja on raollaan ja päästään keskustelemaan siitä. Ja aina, että jos nuori jo käyttää kannabista, niin se tärkein asia, jos hän ei missään nimessä suostu sitä lopettaa, niin saisi neuvoteltu, että polta edes vaan vaikka kerran vuodessa. Tai mikä se on niin kuin se minimimäärä, mikä voidaan neuvotella. Kiitos. Ja vielä hyvin lyhyt. Mun on pakko tarkistaa. Siellä oli siis porukka, joka imppaa vielä, eikö niin, tuossa aineistossa. Vai näinkö mä ihan väärin? 2001 kohdalla, silloin kun tämä on, 2001, kun tämä on tehty tämä kenttäkysely, niin siinä oli 3% pojista ja 4% tytöistä, jotka ilmoitti, että on jossain kohtaa elämässään impanneet jotain. Ja näitähän kysymyksiä on tehty myöskin, niin kuin, muistaakseni kouluterveys tai ESPAD, nuorten terveystapatutkimuksessa ainakin. Ja jos mä muistelisin, niin Suomen luvut on eurooppalaista keskitasoa korkeammat, joskin ne on mennyt kyllä ihan selvästi alaspäin, luojan kiitos. Mutta tässäkin varmasti on paljon alueellista vaihtelua ja todennäköisesti myöskin paljon polarisaatiota. No nimenomaan sen takia kysyin, koska siihen pari vuotta sitten jo lopetin päihdetyön ja tavallaan silloin puhuttiin, että ei kukaan enää impaa, niin toi jotenkin niin kuin pomahti silmille sieltä. Joo, tämä 2001 on siis kerätty silloin 15 vuotta sitten, että tässä on katsottu sen ennustetta. Joo. Ja mä en ole ihan, mutta kyllä se mun mielestä siellä 3% paikkilla edelleenkin pyörii itse asiassa impausluvut, jos mä en väärin muista, nimittäin kaiveltiin niitä ihan hiljattain. Joo. Se on semmoinen huutomerkki asia. Joo. Kiitoksia tästä tiedosta. Kiitoksia ja kiitos Solja. Tämä esitys selvästi upposi kuin Lauri Markkasen donkki. Seuraavana Salamana paikalle kutsutaan Essi Salama.